Kasper, 14 Elmo ja 15 Siri. Nyt se on vähän vaalea. Tosi ajalakorkossa on suoraan vaikka seuraavaksi. Vauhdilla Jente ja Sanna siellä etenee. Ja putki oli paljon mielenkiintoisempi kuin tuo keino. Sieltä Sanna ja Jente loppusuoralla. Noin. Seuraavana valmistautuu 13 Kasper, 14 Elmo ja 15 Siri. Siellä valitettavasti Jente hyppäsi tuolta väärästä välikosta tuon renkaan ohi. Eikä ole rengasta korjattu, vaan matka jatkui, niin silloin radalta tulee hyvä. Sujuvaa nopeaa etenemistä siellä Jentellä. Ja Jente päätti myös sitten tehdä oman ratkaisun.